Niin, Salon teatterin kesäteatteri harjoitellaan Vuohensaaressa. Kätkäläinen on tulossa. Siinä on ohjaajana ja käsikirjoittajana Kai Lehtinen. Tällä viisi, annaanko mie vähän mallua, että mitenkä se pystyy. Nyt lähtee hyvin. Molemmilla käsillä kato kuosutettuna. Eli aina sinne päin, mistä ihminen tulee, tää toimittajille. Ne on oikeasti olemassa olevia ihmisiä. Ne ei ole vain käsikirjoituksessa, vaan ne on oikeasti olevia ihmisiä. Siellä on tuo, siellä on tuo. Että te ette saa mennä liian helposti yli sen tilanteen, mikä se henkilö on. Vaan teillä on omat suosikkinne siellä ja siellä on vähemmän kiinnostavia ja siellä on kaikkea tällaista, että te ette saa mennä ohi liian helposti. Se tarina, me voidaan lyhentää sieltä vaikka sitä tarinaa ennemmin, kun se esittely näistä ihmisistä on paljon tärkeämpi, että tämä on sellainen ihminen, sieltä tulee Alma. Ja sitten se Alma tulee. No. Sitten, kun Alma oli tullut, ja sitten taas, että ne on niin kuin oikeasti olemassa teidän päässä. Muistakaa se. Eli älä rynni sieltä ylös, kun toimittajat tulee päivää päivää. Ja sitten tämä kukon käveli. Kukko menee edeltä ja kanalla on perässä. Niin. Ja sinua ei paskaa kiinnosta sen jälkeen, kun ai lehdistö paikalla. No! Metsätalo! Pelkkää papatusta. Minä olen sitä mieltä. Ja kun minä olen ja sitä mieltä, mitä siinä nouset? Minä istun. Kauhea semmoinen selvitys siitä, että mitä tämä maailma on. Siitä autosta. Että äiti, kun sä tuut siihen, niin se auto kiinnostaa, niin sanotaan, verhana, kyllä, on se kyllähän saakeli, on se vehje, saakeli, on, kerta kaikkiaan. Mitä, eikö tämä pitäisi katsastaa, saakeli, tämä? Toinen mäkättä. Että se ei ole niin tänne vielä tällaista. Vaan se on nimenomaan sitä, että perhana, kun tämähän pitäisi tästä hoitaa jotenkin vissiinkin, perhana. Tuut edemmän vie, kun se auto kiinni. Ja sitten katsastuksen se alakku, katsastustyttö kun on täällä, se menee hirmu hyvin. Mutta Jaska, eli Kätkä, niin Kätkä, siihen saa niinku, että se on ikään kuin niinku nopeampaa, se alakku. Että siinä ei ala vielä niinku jaarittele siinä alussa. Vaan se lähtee heti, että no hoidetaan tää homma. No eihän, no miten minä, olisiko mun pitänyt niin, että no laitahan, etin nyt sieltä se minun rakoja. Niin. Joo. Että siihen niinku semmoista vauhtia siihen hommaan, että en minä tänne nyt ole tullut rupisemään sitä ja tätä. No laita sinne, kuule tyttö, kuule, laitahan nyt sille, ihan niinku ei ketään muita olisikaan. Sitten on sitten hirmu hyvä just se, että no jaha, no pitäisikö sitten ihmisiä, pitää niin, no kuul, ja no sitten kato innostuu siitä. Alku on niinku ihan niinku asiaa joka hoidetaan eteenpäin, että voi tyttö, sinä nyt luulet sitä ja tätä, valepa sinne nyt vähän, että ei, se on niinku semmoista nopeampaa se koko keskustelutaso. Mä haluan kiittää Kai Lehtistä oikein paljon, että saatiin olla mukana tässä harjoittelutuokiossa. Tämä oli tosi mahtava kokemus. Kiitos. Oli mukava, että toitte taas jotain uutta tähän. Niin, ehkä. Toivon mukaan. Toivon mukaan. Tietenkin. Niin.